Nokian kaupungin nuorisokoordinaattori Tiina Alakoski ja toimistosihteeri Jaana Neuvonen. Tervehdys teille molemmille. Kiitos, kiitos. Koko perheen loppiaistapahtuma järjestetään sitten silloin 6. päivä tammikuuta kello 13 ja 16 välillä siellä Nokian jäähallissa. Voisitko kertoa siitä hieman lisää? No, kyseessä on tämmöinen koko perheen ilmainen tapahtuma, jonka teemana tänä vuonna on Kaikki laivaan. Ja järjestetään 13 kerran. Ja kyseessä on tosiaan tämmöinen iloinen ja vapaa kaikille avoin, jossa yleensä käy ihan vauvasta vaariin porukkaa. Ja porukka on yleensä ollut semmoista 1500–3000, että sellaista joukkoa. Haluatko vähän luonnehtia sitä hiio hoi kaikki laivaan teemaa tässä vielä pikkusen lisää sitten? Ajatus oli lähinnä tänä vuonna tämmöisissä meri- ja järviteemoissa ja laivailu- ja veneilyteemoissa oltaisiin kokoonnuttu. Ja sitten rekvisiitta on tietenkin sen mukaista ja samoin niin kuin esitykset ja askartelut ja muut, jotka on siellä tapahtumassa. No sittenhän siellä on myöskin työpajoja sekä liikunnallisia toimintarasteja. Millaisia nämä mahtavat olla? Annetaanko Jaanalle välillä vähän puheenvuoroa myöskin? Siellä on koko keskuksen henkilökunta mukana edustettuna eri toimipisteet ja liikuntaväki tekee jäälle ratoja ja ulos tekee nuoriso-ohjaajat ratojansa. Sitten on lisäksi sellaisia askartelupisteitä, muun muassa Nokian mammat on mukana järjestämässä toimintapisteitä, jossa on lapsille erilaista toimintaa. Sitten siellä on satupisteitä. Ja partiolaiset on mukana mehujaossa meillä. Ja buffettikin löytyy. Joo, buffetti löytyy jääurheilun tuen järjestämänä. Nyt sitten nämä ulkotapahtumat, ne liittyykö niiden pitäminen sitten säähän millä tapaa? Säävarauksella ollaan liikkeellä siinä. No osa varmaan on riippuvainen säästä, mutta esimerkiksi noita ratoja on pidetty monina vuosina, vaikka keli on ollut vähän huonompikin. Että osa joudutaan ehkä peruun, jotkut jäällä olevat tapahtumat saatetaan joutua, jos jää on niin huonossa kunnossa. Ja tällä hetkellähän nyt näyttää vähän siltä, että ei välttämättä jäitä edes ole, mutta toivotaan parasta. Vielähän tässä on reilu viikko aikaa tapahtumaan. Eikä se useinkaan kelit ole haitannut, että kyllä porukka on ollut hyvin liikkeellä. Minkälaista väkimäärää nyt tänä vuonna sitten sinne odotatte? No kyllä mä arvelen, että se semmoista parin tuonne luokkaa on. Että nythän on tietenkin tuommoinen, kun kytkeytyy viikonloppuun toi loppiainen, niin saattaa ehkä vähän vähentää, koska ihmiset saattaa lähteä matkulle, mutta yleensä tosi hyvin sitä väkeä on ollut. Millaisia terveisiä sitten nokialaisille, jotka pohtivat sinne tulemista tässä kohtaa? Kysytään ensin Jaanalta ja sitten toiselta. Kaikki tervetuloa mukaan. Siellä on ollut tosi kiva meininki, tekemisen meininki, ja osallistujia on paljon, että välillä voi vähän ruuhkautua, mutta kyllä sinne sopii. Niin, ja jotenkin tuntuu, että se on musta sillä lailla kiva tapahtunut, kun ensinnäkin on ilmainen ja sitten toisaalta myöskin se, että siellä on kaikenikäisiä ihmisiä ja sitten on monenlaista tekemistä, on otettu eri ikäryhmät huomioon niissä, niin kuin mitä on otettu teemoiksi ja mitä on otettu, mitä voi siellä tehdä esimerkiksi askarteluissa ja kaikissa, että yleensä huomioidaan niin kuin niitä asiakkaita siinä. Ja sitten jotenkin sillä lailla kiva tapahtuma näin järjestäjienkin näkökulmasta, että siellä ei saa koskaan negatiivista palautetta, että kaikki palaute on positiivista. Että se on sillain iloinen ja reipas tapahtuma. Ja mun mielestä sitten, jos on tämmöinen huono ja vähän synkkä kelikki, niin se antaa sellaista iloa meidän kaikkien arkeen se tapahtuma. Tuossa äsken uhkailit toimittajaa hieman tuolla Ahdin saavalla. Onko sillä jotain tekemistä myöskin siinä tapahtumassa sitten? Sieltä varmaan Ahtikin tulee löytymään. Selvä. Ja ongintaa ja kaiken näköistä. Selvä. Toivotaan menestystä sillä tapahtumalla ja myöskin lunta lisää tietenkin. Joo, totta kai. Lunta toivottavasti jäätä erityisesti, koska se on moneen noihin meidän juttuihin olisi tärkeä siellä. Mutta jos ei sitä ole, niin kyllä kaikki silti toteutuu. Ei jäädä sitä sureen. Niin ja jäähallissa on ainakin jäätä. Kylpylähotelli Eerenin johtaja Katja Maier, tervehdys taas. Tervehdys. Mitenkä on tapahtunut uuteen tehtävään sijoittuminen? Olet vasta täällä Nokialla nyt sitten aloittelemassa, jos näin voidaan luonnehtia. Aloittelemassa vielä, mutta hyvin tällainen kiireisissä merkeissä, että paljon on ollut aiheita mihin tutustua, mutta toisaalta sain kyllä hyvin rauhaisen ja leppoisen joulunkin tässä viettää perheen kanssa. Väkeä näyttäisi olevan hyvin paljon liikkeellä täällä Eerenissä tänään ja varmasti myöskin vuoden vaihteen yli sitten. Kyllä on. Edelleen meillä on uuden vuoden aika, vilkaista aikaa, että hyvin on sinne varauksia samoin kuin koko loppiaisviikolle. Mennään tuohon uuden vuoden ohjelmaan hieman. Millainen on aatto-ohjelma täällä Eerenissä ja Eerenin ympäristössä?
Ilotulituksen järjestämme ihan perinteisesti ja ravintoloissa on erittäin notkuvat buffetpöydät, että hyvää ruokaa on paljon tarjolla. Ja Saija Tuupanen esiintyy sitten uuden vuoden aattona. No väkeä on paljon liikkeellä, varmasti myöskin sitten sieltä Venäjältä. Millainen arvio sinulla on siitä, että kuinka paljon täällä on venäläisiä matkailijoita, vieraita, nyt viettämässä sitten vuoden vaihdetta ja muutamia ensi vuoden avauspäiviä? Hyvin saman verran kuin aikaisempinakin vuonna, eli pääpaino uutena vuotena ja loppiaisviikolla on tosiaan venäläisillä matkaajilla. Tosin tänä päivänä enemmän on näitä omatoimimatkaajia, ei ole sillä tulossa bussiryhmiä, mutta väkimäärä tuntuu, että ihan samansuuntainen kuin aikaisempinakin vuosina. Millaisia asioita sitten he arvostavat tässä teidän palvelutarjonnassanne ja ylipäätään ottaen taitavat olla vaateliaita asiakkaita? Semmoinen kuva ainakin tässä toimittajalla on asiasta. Kyllä he, niin kuin tietysti kaikki muutkin ihmiset tänä päivänä, osaavat arvostaa ja vaatia sitä hyvää palvelua. Nyt kun mennään tähän Nokian katunäkymään, niin mites semmoisesta asiasta sitten pohdit, että voisivatko nokialaiset yritykset tehdä hieman enemmän sen asian eteen, että myöskin esimerkiksi venäläiset turistit asioisivat Nokian kauppatarjonnan parissa? Varmasti he ovat tämän asian jo huomanneet ja tehneetkin sen asian eteen, mutta varmasti kauppojen aukioloajat, tarjonta, siellä on laadukkaita tuotteita heille tarjolla ja sitä venäjänkielistä palvelua ovat tietysti hyvin merkittäviä tekijöitä. Kerrotkin tuossa juuri ennen haastattelua, että teiltä löytyy täältä venäjänkielistä apua myöskin, että on henkilö, joka osaa sitten kieltä puhua. Mutta mitä sitten, jos mennään tähän Nokian vielä? Voisiko olla hyvä se esimerkiksi, että olisi olemassa joku venäjänkielinen opas, joka sitten lähtisi johdattamaan venäläisiä turisteja kohti Nokian keskustaa? Varmasti ihan hyvä ja varteenotettava idea, että tarvitsee lähteä jatkojalostamaan tästä, mutta opas löytyy tosiaan meiltä täältä omasta talosta, joka täällä talon sisällä on tulkkina ja apuna koko tämän viikon verran, mitä meillä täällä enempi venäläisiä asiakkaita on. Selvä. Kiitoksia jälleen kerran haastattelusta. Kiitos.